miksi maailma yrittää painoaan hartioilleni laittaa, vaikka sitä oli jo riittävästi. Katastrofista toiseen, kriisistä kriisiin, mitä muka olen velkaa maailmalle, vaikken ole siltä mitään lainannutkaan. Miksi joudun pelaamaan tätä peliä, jossa vain huonoja kortteja saan, kun ei rauhaa maailmaan sovittua saa. Niin saisinko tehdä sen edes oman pääni sisällä? Pysähdyn ja hengähdän, romahdan. Saanko vihdoin olla rauhassa kaikelta? Olla mieleni rauhan tekijä. Eikö oma kaaokseni riitä, kun lisää paskaa päälleni vain kaadetaan? Katastrofista toiseen, kriisistä kriisiin, eikö tämä kaikki jo riittäisi? Kun ei rauhaa maailmaa sovittua saa, niin saisinko tehdä sen edes oman pääni sisällä? Pysähdyn ja hengähdän, romahdan. Saanko vihdoin olla rauhassa kaikelta? Olla mieleni rauhan tekijä. Saisinko tehdä sen edes oman pääni sisällä? Pysähdyn ja hengähdän, romahdan. Saanko vihdoin olla rauhassa kaikelta? Olla mieleni rauhan tekijä.